Minä tilaa pizza ilman pepperoni, ananas, ketchupi, pelkkää leipää. Ei mitään muuta. Minä haluan pelkkää leipää, ei mitään muuta. Onko se kuin italialainen nykyään? Ehkä vähän kinkaa. Kinkkua voi laittaa, mutta ei mitään muuta. Saako olla tofu? Saako olla tofu? Ei tofu, ei tofu, ei tofu. Pelkkä kinkku ja leipä. Ei mitään muuta. Saako olla vege majoneesi? Ei Pepsi Max, ei mitään vege majoneesi. Minä haluan sitä kinkkua ja leipää ja Pepsi Maxia. Okei, minä laittaa tilaukseen. Joo, laita. Ilman tofu, ei vege majoneesi, pelkkä kinkku, leipää ja Pepsi Maxi. Minä lähden tästä tekemään, kun mulla on pitkä matka, kun mä oon tässä keskellä tietä. Joo, me. Hopi. Mulla ei oo koko päivä aikaa, mutta pitää mennä mun sopojaan sähäihin. Se on 5-vuotias. En mä jaksa sulla kiitos. Saavutut tuolla keeteen. Jos annat mulle kaioperikossa enemmän kuin 15%, niin mun... Mä en oikeesti vetänyt Kaija Perikoon yli varmaan 15 vuoteen. Kai sä oot, että sä et ois ollut sillä tässä maailmassa. Niin. Olimme. Mä pelasin mun äitin vatsas. Mä olin silleen, että äiti, oot tää mulle V-bakseja. Hei, älkää kerto, mut tulee, hei. Hei, alkaa kertoa kata kellekään, mutta mulla on GTA 6 Gold Edition. Äiti, Aapolla on GTA 6 Gold Edition. Ei, maa, ja taas. Itsi, kun oli lähellä. Mutta kun Call of Dutyssä niin vitsi hankalaa voittaa oikeesti. Me meinattiin Jussinkaan eilen voittaa, me jäätiin toiseksi. Ja no, ne oli koko ajan hauska juttu. Mä löysin mun lempiaseen siinä pelissä. Mä olin näyttämässä sitä Raikuvalle. Ja sitten yhtäkkiä Raikuvan takaa tulee tyyppi ja se rupee poraamaan Raikuvaa. Ja mä ammuin sitä takas. Se on mun lempiase. Mä voin, tässä on Raikuva, tässä on mun lempiase. Ja sitten se tulee tyyppi vaan. Sitten mä vaan ammun sen. Mä en tiedä miksi, mutta Raikova rupes nauramaan sille jutulle ihan hirveästi. Se nauraa edelleen. Mä tykkään tästä pistolista, tästä mikä mä enemy counter UAV is active. Oho! Heti tulee pelaaja. Mä tykkään tästä. Heti tulee pelaaja. Mä sitten heti ampun. Mä tykkään. Kato Raikua, mä tykkään tästä. Heti tulee. Joo, tää menee taas tosi hyvin. Niin menee. Tää on niin mestariteot.